No niin, siinä meni semmonen. Ja sitten seuraavana tulloo kaapin takana on Seppo. Poppo. Tilulilulei. Hali tuli hallavei. Ja siteerattu tämä maapallon makkoo. Ja artisti ei kun lihoo. Tai minä otan sen huumorilla. Pelkästään vuo huumorilla. Eikä mitenkään muuten ajosta ottoa. Joo. Kaapin takana on Seppo, joka verkkareita varastaa. Niiden tuoksua ei voi vastustaa. Se Sepon aivan hurmion saa. Niissä on mukava matkustaa ja katsella avaraa maailmaa. Verkkarit nuo on löysät niin, että hän voi vaipua unelmiin. Kymmenissä kaapoissa käytynä on. Seppomme on ihan uskomaton. Verkkarit koipeen ja menosuaan. Kyllä hänet kaikkialla vastaanotetaan. Nyt se loppu. On hyvin lyhyitä biisejä. Lyhyesti virsi kaunis sanoo sananlasku.